No niin, se on Partaveke tässä, morjesta. Maanantaina 1.6. räjähtää. Kempeleen hallilla avataan Partaveke Shop kello 10 maanantaina 1.6. Eikä tässä vielä kaikki. Lasse Kukkonen saapuu paikan päälle Partaveke Shopin avajaisiin maanantaina kello 17 Kempeleen hallille. Todettakoon tässä lisäksi myös se, että näistä kaikista tuotteista, mitä Partaveke Shopissa on myytämänä, Partaveke lahjoittaa 1 euron aina yhdestä tuotteesta Alumni-tukisäätiön Oulun rahastolle, joka tukee vähävaraisten perheiden lasten jääkiekkoharrastusta. Ei muuta kuin tervetuloa ostoksille. Nähdään Kempeleen hallilla Partaveke Shopissa.